Nyt fokusoidaan kamera, katsotaan, että kaikki kunnossa. Montako sormea näkyy? Väärin. 9,5. Eli kynsikkäät on hyvä, kun aletaan näpräämään ja sitten kun tehdään siirtymiä, niin sitten isommat hanskat. Hei, nyt kun on avanto tehty, sohjokauha on sitä varten, millä sitten saadaan avanto puhtaaksi. Aloitetaan sitten ensimmäisenä esittelemään teille ahven pilkkivapa. Eli 40-senttinen jasu ahvenvapa. Ja tässä on nyt todella pehmeä tämä kärki. Siinä on pientä jämäkkyyttä, mutta se antaa myöden, kun kala on kiinni, niin sitä ei sitten niin helposti revitä sieltä siiman päästä irti. Ja sitten mulla on tämmöinen niin sanottu vaakamallin kela. Tässä on jarru. Ja mikä tämän vaakamallin kelan idea on se? Me voidaan jarrua säätää, mutta nyt kun me pilkitään tasapainopilkillä taikka pilkkijiki päällä, mikä liukuu, kun tehdään niin sanottuja nostoja, me voidaan nyt tämä kela pistää tänne käden sisään, ja kun me tehdään nosto, niin se ei pyörittää kela lainkaan. Jos se kela olisi perinteisesti tällainen sivusuunnassa, niin aika usein näkee, että noston aikana se kela itsestään pyörii, jos ei sitä pidetä kiinni. Mutta kun nyt kun on tämä vaakamallin kela, se on tuolla alhaalla, me saadaan tehtyä hyvä nyppy, ja se ei kela pyörähdä ikinä. Ja nyt mulla on tää herkempi malli. Tällä voidaan pieniä perinteisiäkin pilkkejä, mutta se on just ahvehommiin hyvä. Nyt kun me aletaan ahventa pilkkiä, niin mä oon pistänyt tänne 4 gramman ykköskoon koolla olevaan jikipilkkipään, siihen 8-senttinen saira ja pieni papuka ja kolmiharakoukku. Ja mulla ei ole kaikuluotaimia mukana. Mä lähden ihan tästä niinku pinnasta pikkuhiljaa metri jään alta alaspäin. Lisäilen aina siimaa. Katsotaan, onko siellä ketään kotona. Ja pikkuhiljaa mennään kohti pohjaa. Elikkä joskus on ollut semmonen pilkki tyyli, että pistetään heti se pilkki pohjaa, tömistellään sieltä ja lähdetään nostaa ylös, niin sillä on saattanut ne isoimmat kalat siitä jäännältä menettää. Et joskus se ahven on tuossa välivedessä tai jopa metri jäästä, niin se kannattaa alkaa ylhäältä. Ja pistetään lisää siihen. Nyt ollaan pohjassa. Otetaan pohjasta noin 70 senttiä irti ja katsotaan, onko ketään kotona. Joku aina miettii, että minkälaiset erilaiset ahventekniikat on. Mä tiedän pilkkiöitä, jotka ei tee mitään. Ne laskee sen jikin tonne, ne tietää, että paikan alla on ahvenia, ne vaan pitää sitä siinä. Sit on pilkkiöitä, jotka koko ajan pikkasen väristelee, ne nostaa, ne laskee. Ja sitten on niitä pilkkiöitä, jotka niin sanotusti kuuluttelee jatkuvasti. Elikkä tehdään niin sanotut sivuliikkeet sille meidän jikille. Ja joku miettii, että nostelenko mä vaan ylöspäin, niin se on paras, että ennen kuin mä teen noston, niin mulla pieni, tää vavan kärki käy 5 senttiä alla, se on semmonen vapaa pudotus ja siitä nyppy, niin silloin se terävästi sitten liikahtaa sivulle. Joskus te voitte isossa saavissa kokeilla, mikä ero on sillä, että jos nostetaan suoraan ylös vai se, että kun pikkasen pudotetaan ja niin sanotusti vastapalloon nypätään. Tässä on tosiaan jasun notkeekärkinen 40-senttinen ahvenpilkkivapa ja sitten 50-millinen jasu vaakamallin kela. Elikkä sillä saadaan pidettyä se siimakontrolliin hyvänä. Ja näitä pilkkipäitä on sitten ykköskoon koukulla, niin muutamia eri painokokoja, niin voidaan sitten syvyyden mukaan vaihtaa. Sitten vaihdetaan luokkaa isompaa. Elikkä nyt tulee painoa pikkasen lisää, koska tää koukkukoko ja pääkoko isone. Elikkä tässä on 3/0 koukulla oleva jasu pilkkijikipää. Ja 14-senttinen papukajavärin saira ja siellä
isompi kolmiharakoukku värikoukulla. Ja nyt mulla on 45 senttinen tämmönen jämäkkä kuhavapa. Kuha tarvii tartutukseen sen, että kun sä tunnet, sille pitää tehdä vastaisku, että se jää. Monta kertaa niin se käy koppaamassa, jos ei reagoida, niin se karkaa. Mutta kun vastaisku on kohdallaan. Ja kuhaa saa pilkkiä ihan läheltä pohjaa. Eli nyt voidaan laskea, kun ei ole kaikuluotainta käytössä, niin ihan pilkki pohjaa. Otetaan se sieltä noin 70 senttiä ylös. Ja kuha hommissa, niin tää vaakamallin kela on loistava silloin, kun käytetään tasapainopilkkiä tai jikipilkkipäätä. Eli kun me tehdään nosto, niin tää siima ei lähde kelan puolan mukana pyörimään, vaan se on tuolla meillä hyvässä hyvässä kontrollissa tuolla käden alla. Ja kuhajikaustekniikat, siinäpä se onkin. Ei ole oikeeta tekniikkaa. Kun katsoo tekijämiesten touhuun, niin jotkut vaan väristelee tällään paikallaan. Ne käyttää kaikuluotainta, ne lähtee kuhan mukana sitten nostamaan tai laskemaan. Joku pitää paikallaan. Sitten kun Harri seuraa, niin Harri tekee silloin tällöin tämmösen kuulutusvedo. Sitten silloin niin sanottu tulitikkuaskin korkusta nyppyy. Jatkuvasti tämmönen pieni nyppy, niin se saa joskus sen kalan ärsyyntymään. Ja sitten jätetään välillä paikalleen pientä väristelyä alas. Välillä voidaan tehdä vähän raskaampi kuulutusveto, niin varsinkin tällä jasupilkkijikipällä, niin se tekee ison kaarroksen molemmille puolille ja tulee takaisin siihen keskelle. Kuulutusveto, sen jälkeen pientä väristelyä, se sairajiki koko ajan heijaa leijaa siellä mukavasti ja houkuttelee kalaa. Mutta tosiaan vapa pitää olla kuhahommissa jämäkkä. Tää jasu, kuhavapa, 45 senttinen, siihen voi pistää tämän vaakamallin kela. Niin varsinkin silloin, kun kalastetaan jikipilkki päällä tai tasurilla. Sitten mä näytän teille tämän perhokelamallin. Elikkä voidaan käyttää nyt esimerkiksi, kun käytetään pystypilkkiä. Elikkä tässä on jarru. Lasketaan siitä. Nyt on pystypilkki irti sen 70 senttiä tuolta pohjasta ja tähän hommaan käy ihan tää perinteinen perhokela. Tässä jasumallissa niin tää varsi on pikkasen pidempi, että joissakin perhokeloissa, niin tätä vartta lainkaan, niin sä et saa sormia mihinkään. Tässä jasumallissa niin sormet saa hyvin tänne vavan ympärille ja tässä on tilaa vielä, niin me voidaan tällä sitten pilkkiä. Ja jasu pystypilkillä, niin silloin tällöin, kun tehdään kuulutusveto, niin se tosi pitkälle lähtee leijaa tonne sivulle. Ja se sieltä pikkuhiljaa sitten tulee takaisin. Ja sitten kun se on tullut takaisin, niin pientä värinää, pientä tulitikkuaskin korkusta nyppyä. Annetaan välillä olla paikalle, nostetaan, lasketaan. Niin siinä se sitten onnistumisia tulee. Mutta Harrikin äsken sanoi, että paikkaa pitää vaihtaa, tekniikkaa pitää vaihtaa. Vaikka olisi kaikuluotain tässä alla ja näkee, että siellä on se kala. Se kaikuluotain ei tuo sitä kalaa ylös, vaan se pitää olla sitkeä ja vaihtaa eri tekniikoita jatkuvasti. Se on hyvä muistisääntö, että lähellä pohjaa on kuhat tälläin talvella, että ei sitä tarvi miettiä, että ottaako se tuosta jääkannen alta vai lähempänä pohjaa. Se ottaa lähempänä pohjaa. Mut siinä oli hei noista tekniikoista ja välineistä ja vielä kertauksena, eli silloin kun pyydetään pelkästään ahvenia, niin tosi hyvä vaihtoehto on tää notkeekärkinen jasun ahvenvapa. Kun käytetään tasapainopilkkiä ja jikipilkkipäätä, niin siihen vaakamallin kela. Tähän vapaa saadaan kiinni myös tää perhokelamalli. Sitten kun lähdetään kuhahommiin, niin voidaan ottaa sit nää järeimmät kalustot, elikkä jämäkkä vapa, niin sillä saadaan sit se vastaisku tehtyä ja siinä on voimaa vääntää se kala ylös. Ja aika usein, ja suurin osa kaloista, kun ne tarttuu, niin ei siinä tehdä mitään muuta kuin heitetään vapavehkeet sivuun ja nostetaan siimasta. Siinä saa olla aika seppä, että kerkee alkaa kelailemaan. Tämä kela on käytännössä siiman säilytysteline. Teline ja tuo sen kanssa sitten tuo saadaan pidettyä se siima paikallaan jarrun kanssa.